Mitä yhteyttä on Nokialla ja itäpuolella? Molemmat katoavat ulkomaille heti kun alkaa mennä huonosti. Ja sitten uintivuorossa Muikka Tomi. Mies, jonka sukunimi ei ole yhtään miehen protokolla. Ja sitten mitä yhteistä on Nokialla ja Matti Nykänen. Molemmat tulivat uivulta alas yhtä nopeasti. Ja sitten uimavuorolla Petri Häl. Komea punainen tukka. Onko punakarvat samaa väriä? Näytä yleisölle. Näytä vähän. Ihan pikkaisesti. Vähän vilauta. Oot pois. Mitä yhteyttä on C-kerralla kondomilla? Sen kanssa paneminen onnistuu vain teoriassa. Seuraavana uintivuorossa Miika Torvikoski. Saanko Miika Torvikoskea tälle miehelle? Okei. Alright. Torvet voi nyt. Ja sitten uintivuoron Jukka Lämpö. Ota housut pois, ihan vaan yleisön pieni. Käynnissä läpällä. Mitä yhteyttä on painosteistömillä? Kompatti. Lasku Vampola. Kaikki. Matti on laitettu. Ja sitten uintivuoroon Kaimani Toni Alarvi. Ja Toni